Tauolta tauolle. Tavoitteena aamupala Porvoossa. Puuron kuvat silmissä. Puuron kuvat. Näetkö sä jo puuroa? 17. toukokuuta 2025. Vuorossa Brevet 400. Päivän teema. Isoisän taival. Lähdetään ajamaan tietä 170 Kaakon kulmalle niille seuduille, mistä toinen isoisistäni, tuttavallisemmin pappa, on lähtöisin. Mukaan on lähdössä Arto, pyöräilijä ja hyvä ystäväni. Minulla teräronkonen, hänellä hiilikuitu. Minä olen Tapio T. Tervetuloa kyytiin. No niin, olemme matkalla leimaamaan brevettikorttejamme paikalliseen kyläkauppaan K-Market Pukinmäki. Edessämme näemme, mikäs tämä oli? Fara All Road. Tarrat korttiin. On se komia konkeli. Joo, en saanut niitä täyspitkiä lokareita nyt vielä tähän hätään. Niin nämä auttaa vähän se. No nämä nyt on tämmöset niin sanotut persiinpelastajat. 835. Pukinmäki Helsinki. Miehikkelää kohti. ,6 kilsaa ajettu, ekat liikennevalot, alle 400, miltä tuntuu? Lämpenee. Se kun tuo pappa oli Miehikkälästä kotoisin. Mä isäni kanssa juttelin, että käviköhän hän Miehikkelän vuosina koskaan Helsingissä. Varmaa tietoa ei oo. Mutta isoisän taival nimitys tulee siitä, että todennäköisesti tässä 170 kohdalla on mennyt jonkinlainen tieura, jota hän on siinä tapauksessa taivaltanut, jos Helsingissä on käynyt. Onko mennyt Immersbyn tietä pitkin, sitä mä en tiedä. Me mennään nyt. Mä ajetaan tästä mutka Söderkullaan ja jumpataan nämä mäet sen takia, että saadaan tarpeeksi kilometrejä. Tämä on ensimmäinen poikkeama tuosta 170 tällä meidän reitillämme. Vanhat tutut Immersbyn rollercoasterit, näin sanoakseni. Minä tykkään sinun vapaarattaasi äänestä. Se on kuin 1000 ampiaista matkalla. Immersbyn paloasema. Huksusta 22 kilsaa vähän päälle, keskinopeus tasan 21. Suunnilleen tunti 4 minuuttia aikaa käytetty. Hevosvoimia. Yleisöä. Päivää hepat. Ne lähti laukalle. Pelkäsiköhän ne tuota sinun vapaaratasta? Mitä? No hepa, ne ihan laukalle lähtikö sä suristit tuota vapaaratasta? Se voi olla. Joo. 170 piennarta pitkin. Vielä ei ihan Porvoossa olla. Mutta kohta puoliin. Kilometrejä 36. Eli vielä olisi semmonen 164 Miehikkelää, missä kääntymässä käymme. Tekemistä on. Hyvin kulkee. Terveisiä jotkin pyöräilytapahtumatalkoolaiset, jotka 170 varressa tämän KLVn alussa noin 10 kilometriä ennen Porvoota tervehittä. Tervehys rekisteröity, tervehys takaisin. Sitten kun on syöty tuolla Kuninkaantien sellillä, onko se ST1 nykyään aamupala, tullaan tätä Ernestasin tietä tuolta vasemmalta päin tästä katsottuna takaisin 170. Nyt ei vielä sinne päin lähetä.
On saavuttu Porvooseen. Mä käyn hakemassa roiskeläpän ja vähän jalottelen. Käy, mä kaivan täältä jonkun evään ja Tehdään näin. aloittelen tässä. Niin. Ja niillä mulla on nyt viiksut ihan kaakaa. Tuohan nenä. Koko talven kasvattanut pyöräilypartaa tätä päivää varten. Porvoo takana, isoisän taival jatkuu Loviisaa kohti. Helsinki, Loviisa, Helsinki, Brevet 200 vuonna 2021. Tuossa Rando Hotellissa söin karkkia, muistupa mieleeni. Katsoin tätä maisemaa. 4 vuotta sen perään. Taas ollaan täällä. Jos mun pappani joskus tätä taivalta taivalsi, niin en tiedä menikö häkäpönttöautolla, heppakärryllä vai jonkinlaisella bussilla. Jälkipolvi sotkee pyörällä. 61,6. Keskinopeus kokonaisuudessaan 18,8. 3 tuntia 17 minuuttia suunnilleen. Loviisa ja vielä reilu parikymppiä ekalle kontrollille. Jollakin jäänyt revetti kesken, kun pyörä ripostettu kalliolla. On siinä ketjut paikallaan vielä. 82 kilsaa ja risat päälle, 4 tuntia ja 13 minuuttia. Kokonaiskeskinopeus 19,5. Ollaan, aattele. Kontrollipaikka lähestyy. Loviisassa checkpoint number 1. 5 kilsa, älä nyt liikaa innostu. Halakia vielä kuitu runko, kun rupeat panihoppaamaan. Tää oli mun leimapaikka. Joo, 13,07 oli tuossa kun tultiin. Niin. Neste K, olisiko se Neste ja Loviisa? Ankkurituulihan tämän nimi. Ankkurituuli, joo. Joo. Porvoosta tänne päin tullessa oli aika kova työnteon hetki tuo. 37 kilometriä. Hyvin se kuluki. Puhuimme, että ilman tämmönen neutraali ei oikein saja eikä paista. Lonkeroharmaat pilvet, mutta aika kirkkaasti tuolta aurinkopaistille, kun aurinkopleksit silmiltä pois otin. Nyt sämpylää ja päiväkahvia. Onko leimattu? On leimattu. Iloinen leimaustapahtuma. Täällä oli todella jo semmonen, saisiko olla muutama, että no osallistun pitkän matkan pyöräilytapahtumaan. Mä tarvitsin tähän korttiin leiman. No totta kai, ja sieltä leima plats. Hienoin leimaus ikinä kyllä täällä. Brevettikuski suosittelee. Sitten vuorossa Loviisan keskusta. 20 minuuttia viihdettiin tuolla ankkurituulessa sämpylöittemme äärellä. Päiväkahvit hörpitty. Nyt meillä on semmonen hetki, että kulkee vallan loistavasti. Tuossa tultiin semmonen 8 kilsaa tuota pyörätietä. Oikein mallikelpoista 30. Katsotaanpa keskinopeus nyt sitten tähän samaan klippiin. 18,3 kokonaisuudessaan. No
se on hyvä huomioiden. Taukoja on ollut jo Porvoossa about 20 minuuttia ja toinen Mokomatossa Ankkurituulessa Loviisassa. 32 Kotkaan. Nyt on 103 kilsaa ajettu. Seuraavaksi Uudenmaan maakunnasta siirrymme Kymenlaaksoon. Paikkakunta, jolle saavumme, on Pyhtää. Ympärillämme jonkinlaista vesivoimalaitosta. Noin. Itkänen on muuten Kymenlaaksossa pyörällä käynyt. Heti hienot vanhat talot ottavat meidät vastaan tänne. Saunit kohillaan, niin vapaarattaissa kuin pakoputkessa. Siellä on muuten samanlainen Mersu kuin meillä oli kotona, mutta meillä oli semmonen pastelliharmaa. Joo, mä ehdin tommosilla ajella aika paljon. Se oli hieno auto. Onko ennen käynyt Pyhtäällä? En mäkään. No, nyt on. 36 kilsaa Haminaan. Siellä käydään katsomassa hiihtäjä Sulo Nurmelan patsasta. Otetaan selehviä. Ralehkikourassa randopaita päällä. Olympiavoittaja viestikulta joukkueen viestistä. Karmis Partenkirchen 1936 ja oli jotain maailmanmestaruuksiakin useampi. Inspiroiva kaveri. Maatalon isäntä, joka hiihteli aina kun maatalon töiltä kerkes. Rakensi maailmanmestaruus ja olympiakuntonsa tekemällä maatöitä. Kesällä maatyöt ja talvella kuulemma sitten kun tuli lume, niin alettiin liikkua hiihtäen. Siinä on jotain samaa. Tämä randonneur-elämä kaiken muun elämän, työnteon ja perheen ja semmoisten ohessa. Se päätään pyörän päälle ja ajellaan. Se on pääosin sitä reeniä. Kotkaan muutama kilsa. Pian käydään tuolla APC Amiraalissa kontrolloimassa suoritustamme. Tarkoituksena syödäkin. Vietämme sisätauon. Kotka, hieno merikaupunki. Pyöräilijät miettii, missä on ABC. Hyvä. Kohta ollaan tokalla kontrollilla. Yes. Seuraa ihan parasta pyöräilyseuran retkijaostoa. Asiat on aika hyvin. Mä oon randoilemassa. 15.56. 136 kilometriä, 380 metriä, keskinopeus 18,7. Kulunut aikaa ihan justi 7 tuntia ja 18 minuuttia. 15.56 nyt. Hamina. Meinattiin ajaa ohi tämän paikan ja me ollaan kuitenkin nyt täällä katsomassa Sulo Nurmelan patsasta. Maailmanmestari 18 kilometriltä Sollefteå, Ruotsi 1934. Maailmanmestari 4x10 kilometriä Sollefteå, Ruotsi, sama vuosi. Maailmanmestari 4x10 kilometriä Ylä-Tatra, Tsekkoslovakia 1935. Olympiavoittaja 4x10 kilometriä Karmis Partenkirchen, Saksa 1936. Kun mennään sukupolvia ylöspäin, tämän herran kanssa löytyy yhteiset esivanhemmat, kaukainen sukulainen. Mä en ole koskaan tavannut, mutta mulla on videomatskua siitä, kun tää patsas paljastettiin 2008. Mä en itse ollut paikalla, mutta isälleni annoin videokameran ja pyysin kuvaamaan sen tapauksen. Ja
Nyt Helsingin vuosina, kun mä oon brevet-pyöräilyä harrastanut, mä oon pitkään suunniteltu, että mä tulisin tälle paikalle kattoon tätä patsasta. Kun tämä patsas paljastettiin, Haminan kaupunginjohtaja piti puheen ja sanoi jotenkin näin, että tämän patsas inspiroikoon kaikkien jälkipolvien urheilua lajista riippumatta. Ja nyt Kaukasen sukulaisen olympiavoittajan kanssa tänä isoisän taivaalla Brevet 400 päivänä hänen suuret hiihtosaavutukset ja tämän päivän randonneur-pyöräily lyövät tämän patsaan luona kättä. Olen saapunut tänne Randonneurs Finland -paita päällä, kourassani ralehki seikkailutaipaleen jälkeen. Ja nyt mä pyydän, että saan tästä paikasta, tästä hetkestä vielä valokuvan. Mestarin patsaalla. Museotie-etappi taputeltu, jes, 10 Miehikkälään. Suunnilleen 12 tunnissa 200 hoidettu, jes, kannustusjoukkoja. Museotie on vähän rankka. Se on rankka. Suosittelen ajaa. No todella. Kyllä se on kokemuksena, varsinkin kun sen on tehnyt, niin sitten jotenkin semmonen, että jes. Hitaasti nousi mäet, mutta kuitenkin. Nyt ollaan Pappan synnyinmailla. Vielä vitonen. Onhan tämä keli nyt aivan upia tänne saapua. Kohta me saavutamme kontrollipisteen. Täällä pitäisi vielä olla kaupan auki. No, vähän päälle 200 kilsaa polkasta tässä kohti päivää. Siellä lukee, että lauantaisin 8-21. Mahtavaa. Kumpi käy eka? Joo, ole hyvä. Kiitos. Tämä on siinä paikka. Se on siinä. 17 minuuttia vaille alle 12 tunnissa hoidettu osin haastava taival tänne Pappan maille Miehikkälään. Tarra kotinurkilta, Tarra Pappan kotinurkilta. 2 leimaa matkan varrelta. Siinä näkyy speksiä, miten tänä päivänä on edetty. Mutta hommattiin pannaani. 2 mehua reserviin. Jauhelihapizza alasyönnille. Ei meillä ihan samat eväät ole, mutta meille. Mä en löytänyt sieltä tätä pleikaa kautta. Ne on piilottanut johonkin. Mä otin tämmösen Cafe Latte, elikkä toisenlaista sokerimaitoa. Mm-hmm. Hän, josta tuli kirvesmies, käveli tästä joskus. Varmaan joskus seissyt tässä. Ehkä kävellytkin tuonne päin, jos kävi Myllylammella uimassa. Ja sitten kun oli menossa kotiin, niin käveli varmaan tuonne päin.
pyöräilijöissä oli polkupyörä. Meillä on kilpailevien valmistajan pizzat. Aha, Nyt meillä on sellainen randokulinaristinen vertailuhetki. haukataan tuosta. Kotimatka alkaa pienellä tämmöisellä kyläkierroksella täällä. Tästä oikealle. Käydään kääntymässä tuolla Hautuumaalla. Tarpeeton oleskelu, vaan tarpeeton ajelu. Tarpeeton ajelu kiellettynä. Tämä on tarpeellinen ajelu. Täytyy joskus lähteä ajan kanssa etsimään täältä ihmisiä, joilla on sukupolvien ketjussa sellainen oma osuutensa siihen, että mä oon täällä tänään. Jossain täällä. Randolakki pois päästä. Jos jotain voisi heille kaikille sanoa. Kiitos kun olitte olemassa ja elitte. Minä teen niin tänään. Kotimatka jatkuu edelleen kyläkierroksella. Hautuumaan jälkeen Myllylampi. Ei keskustasta kaukana, tuommoinen kilometrin taivalta tämä näyttää. Ajetaan tätä tietä pitkiä. Sitten tulee joku päällystämätön tie. Sitä ei pitäisi olla pitkästi. Eiköhän nämä sen verran paikallista kivimorkulaa kestää renkaamme. Monta vuotta on muuten tätä reissua suunnitellut. Tänään se on päästy toteuttaa. Eikö se ollut all roadi? Tää on all road. Every road, any road. Eli jos on minkäänlainen tie tai on joskus ollut tie tai voisi joskus olla tie, Niin. niin tämä pyörä sopii sinne. On tässä ollut tie pitkä. Eino pappa kävi täällä uimassa. Ne oli tältä kylältä serkkupojat Sulo ja Eino. Yksi jäi maanviljelijäksi näille seuvuille. Tuli olympiamitalia ja maailmanmestaruuksia. Toinen lähti kirvesmieheksi Kalajoelle päin. Tiedätkö, mutta randoilut jatkuu. Rantailu. Mieti. Se Uimarantailu. brevettäjähän on ajettu jo silloin, kun pappa on ollut pikkupoika. Kyllä. Vuodesta 21 lähtee. Silloinkin on ajettu jossain päin Ranskaa revettäjä, kun pappa on käynyt täällä uimassa. Minä käyn kiipeämään. Käy kiipeämässä, älä putua. Tai huua, jos et uskalla tulla alas, niin mä tuun kaveriksi. Myllylampi. Mä haluan käydä tuolla rannalla.
jotenkin vahvana tässä paikassa asuu. Joku fiilis. Sen pystyy aistimaan. Siinä on jotakin tämmöistä symbolista isoa arvoa asioilla, että tämä paikka, joka on ollut meikäläisen elämän kannalta merkitykselliselle ihmiselle, merkityksellinen paikka, käydään näin jälkipolvien toimesta valtaamassa merkityksellisillä välineillä Lehki-Soitemelkillä merkityksellisessä seurassa hyvän ystävän kanssa. Täällä on varustautuminen käynnissä. Itse olen jo varustautunut sen verran, että mä uskon, näillä kamppeilla pärjätään sitten yöllä. Tarvittaessa laitetaan pipua päähän tai putkihuiveista väännetään jotakin pipon tapasta, ettei palelle korvat, kun laskee johonkin muutama asteeseen tuo lämpötila lähituntien aikana. No niin, Myllylammelta palaamassa. Pikkusen matkaa takaisinpäin ja sitten tuota Vaalimaanjoen tietä hetken matkaa. Saavuttaa Virolahelle. Miehikkälä jäänyt taakse. Morjes Miehikkälä. Lamput on laitettu päälle. Kevätillassa saunavihdan tuoksua. Koivujen nuorista lehdistä. 18 tässä lössötellään. Tasaista hiljaista 170, 20 kilsaa tunnissa. Onneksi ei tarvinnut paluumatkalla ajella tuota museotietä. 224/400. Siinä kohti mä laitoin hanskat kätteen. Seuraava homma on pistää korvat piiloon putkihuivialle. Tästä tulla kuitenkin ihan selkeä yö. Muutama asteen lämmintä. Lämpimänä on kiva pysyä. Kohta muuten tulee pimiä. 230 kohdalla suojasin korvani putkihuivilla. Ihan ok kulkee. Lukematon määrä käkiä laulannut reitin varrella. Mähän osasin matkia kyseistä lintua ja houkutella sen luokseni. Tänään mä en sitä tee. Kello käy. Tavoite. Pääse puksuun ajoissa. Ja saavutaan Haminan puolelle. Jokseenkin samanlaisena ommisilmin näyttäytyy tämä maisema kuin mitä se nyt kuvassa on. Aika tämmösiä ikonisia yön hetkiä. Ja pimiämmäksi käy ennen kuin taas valostuu. Siellä tämä Isoisä taivaalla tapahtuman jänisarto painelee. Täällä tulee kettu perässä. Minä saan sinut kiinni. Et pääse hiilikuitupakoon.
Ylhän näköinenkö tuo suuri Suomen lippu liehuu tuolla tankon päässä. Taitaa tulla pikkusen enempi mitä päivällä. Nyt se on levittäytynyt melkein koko pinta-alansa verran. Nyt on mennyt semmonen reilu 15 tuntia tätä suoritusta. 250 ajettu. Ja se on enää kuin 150. Vain. Reilusti alle 200. 5/8 takana. Kotka saavutettu. Kohta tauko. Alle 4 kilsaa. ABC Amiraali, sama jossa käytiin silloin päivällisaikaa. Yllättävän hyvin on ajo kulkenut sen erään suden hetken jälkeen siinä jossakin, kun tultiin sitä Miehikkelästä päin tulevalta tieltä tonne 170. Hain kahvinkin, toisen roisantin jemmasin tonne reppuun. Saa syödä tuossa 100 erämaataipaleella nyt. Seuraavan kerran kontrollilla olemme 100 kilometrin päässä Porvoossa. Kuninkaan portissa. Vähän tämmönen videoblogitekninen ajatus, että GoPro Hero Session 5 ei näy tuolla ulkona yhtään mitään. Ja tuosta kasista väsähti tuo akku juuri kun tänne pääsin. Voi olla, että tuossa nyt on videokuvat vähäksi aikaa videokuvailtu. No, eikä tulla pimiässä mitään paljon katseltavaa olekaan. 170 varsia katuvaloja siellä täällä. Nyt tässä levähettää vähän Amiraalissa ja sitten kun ajamisen aikana niin keskitytään tämän 100 taivaalla ajamiseen ja sitten tunnelmia luvassa 100 kilometrin päässä Porvoosta sitten kun sinne päästään. 16,6 oli kokonaiskeskinopeus kun tähän tultiin ja pikkutavullahan se vähän laskee, mutta sitten kun lähdetään lasettamaan taas hyvävointisina, niin se nousee. Mielenkiintoisissa paikoissa pystyy ottaa mikrotorkkuja. Mihinköhän Arto? Väsynyt mies. Onko säkin vetänyt mikrotorkkuja pöydässä? Kello on ties mitä ja me ollaan jossain Strömforsin ruukin lähellä. Nyt on lepohetki. 10 minuuttia. Kunnon reittisekoilua ollut tässä. Tallennutte varmaan jollekin kameralle. Ainakin action-kameralle. No niin, 10 minuutin ajasti lähti nyt. Siinä on mun patti. Fakirin peti. Käydykö taas kun yllättävän lämpöinen muuten.
Ei tuu ilmaiseksi. Mutta kun mikään paikka ei ole hajalla, minkä ei oikeastaan sato. Pään sisällä tehdään tämä homma nyt. Tämmöstä. Haastava yötaival taputeltu Porvoossa Kuninkaanportissa aamupalalla. 15,5 tipahti yöllä tuo keskinopeus alimmillaan. Me tuossa onnistuttiin kuromaan se 15,9 ja onkaan tässä nyt semmonen 4 tuntia ja varttia aikaa hoitaa tätä itseensä kotiin tuo suunnilleen 45 kilometriä, mitä täältä tulee Pukinmäkeen. Haastavin homma on siis taputeltu ja nyt palkintona aamupalaa. Ennakkoon arvioin, että tulee olemaan aika eeppinen ja työllä 100 kilometrin taivaalla yöllä. Niinhän se olikin. Ensin se yön pimeys ja totta kai väsyttää ja sitten siihen perään vielä nuo Lovisa ja Porvoon mäet. Ei helppo. Me ollaan sitten matkalla kotiin. Navetta ohitettu, parikymppiä matkaa maaliin. Dataa. Ihan semmonen joutuisa fiilis ollut tässä matkalla Porvoosta Helsinkiin. Olen henkilökohtaisesti laseetellut. Jokainen stage tältä brevetiltä on läpäisty. Oli haastavia osuuksia, mutta se, että niistä yksin kerrallaan selvittiin. Jokainen meistä voi olla saavutuksestaan tässä tapahtumassa iloinen. Ei naurata välttämättä museotien ylämäissä tai yön pimeinä tunteina tai missä nyt hyvänsä. Jälkeenpäin voi sanoa, että tulipahan tehtyä loppuun asti. Välillä levähettiinkö? Tuntui, että Arto sanoi, että mennään nukahtaa, niin mehän on nukuttu tai nuokuttu kahvipöydässä ja bussipysäkeillä. Sitten päästiinkin aamupalalle. Ja ai että, maailma aukesi. Kumma juttu tuo ruoka, miten se vaikuttaa tähän suoritukseen. Positiivisesti. Lopputaivalta Västersundomissa. Isoisän taivaalla kohta taputeltu. Ekalla 406 vuotta sitten oli semmonen uninen fiilis, että tapahtuiko kaikki asiat todella samallenkin aikana. Nyt vaikka on vähän väsyttänyt ja työteko on ollut kova ja JNE. Kuitenkin on helppo hahmottaa, että kyllä viimeisen 25 tunnin ja vähän rapiat aikana on tapahtunut kaikenlaista hienoa hauskoissa paikoissa. Eli semmonen laiska kadenssi ja semmonen kaikkeensa polkenut olo. Kuljetetaan nyt vielä kerran. Jee! Maali on tänne Pukinmäen K-Marketissa. Ja 18. Mulla on 405.
siinä määrin pehmeä, että mun piti kirjoittaa ylös ja mä ehkä nyt muistan muuten, mutta cher ami, merci d'avoir regardé cette vidéo. Je te souhaite de la joie et de la paix. On se reverra sûrement quelque part un jour. Salut. Sammapo Finska. Hyvä ystäväni. On tullut aika kiittää sinua tämän pyörällä aiheisen videotekelleen kahtelusta. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuu varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten juttujen merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!